Ei kukaan. Ilona, miltä susta tuntuu? No Otto! No? No minä kuolen! Mihin sattuu? Kurkkuun niin paljon, että minä kuolen! Haluatko kuolla? Haluan kuolla! Armo kuolema! Ilona sukka vittu sitä nyt mulla seisoo. Ei kun mä kuolen nyt! Miksi susta noin kovasti naurattaa? Ei kun armo kuolema! Voiko tähän laittaa tekstit? Laita sinne sänkyyn tekstejä niin paljon kuin haluat. Mun kurkkuun sattuu niin paljon, että mä kuolen. Ilona, mieti sitä koiran kuivannutta kikkaretta. Mä mietin sitä, että mä oksensin niin paljon, että... Eikö siis ole hyvä olo? Ilo tänne. Pitelemään mua. Eikö ole hyvä olo? Hyi saatana! Jopas on kumma. Pistääkö valot? Mun elämä on ohitte! Mun elämä on niin ohitte! Pistääkö valot päälle? Valot pois! Otto! Varailla karsta vettä. Otto! No, Ne on mun viimeiset sanat sulle! no. Että hyvästi! Hyvästi Ilona. Ja kiitos tän iltasta. Hyi saatana! Kohta mulla on jo parempi olo. Et siis kuolekaan. Kuolen! Mitkä he tulet? Mutta kuoleman jälkeen! Niin tietenkin. Että kuoleman jälkeen on jo parempi. Niin mitkä sun viimeiset sanat on? Että hyvästi! Hyvästi! Kiitos kun rikastutit elämäämme. Ilona, sinun elämääsi mä oon eikö minun elämää mä oon rikas. Eikö siis minä... Otto! Älä puhu sun elämästä! Ilona, katso muhun, katso muhun. Missä on Charlie and the Chocolate Factoryn tekstit? Mä en saanut, kun meillä on nyt sitä kaukosäähintä. Kaikkialta laitettiin. Siinä. Mun silmät mä itken niin paljon. Kato muhun, kato muhun. Ilona, katso tänne.